late my dinner. And after that, I will. Whoa! Iida, jumalauta. Mitä sä täällä teet? Siis Jutta, sen piti lähteä työmatkalle. Ihan sama, ihan sama. Jumalauta! Tuu vaan jo pöytään. Mä heinkin jo vähän maistaa. Toivottavasti ei haittaa. Ei tietenkään, sä asut täällä. Tosi hyvää munakasta. Käytitkö tuoretta chiliä? No vähän. Tai. Miksi sä tulit tänne? No Jutta joutui lähteä yllättäen. Niin. Ensi kerralla voisit ehkä soittaa, jos tulee jotain muutoksia ja suunnitelmia. No joo, olisi varmaan pitänyt. En mä tiennyt, että sä oot täällä munat, tai et sä teet munakasta. Joo, ei ollut ihan paras idea. Mä ajattelin kuitenkin, että mä tuun kotiin mieluummin kuin jää yksin sinne. Joo, totta kai. Tää on sun koti. Sä oot aina tervetullut tänne. No mulla alkoi olla vähän ikävä tänne. No, kyllä se tunne katoaa, kun Oliver tulee tänne kiljumaan. No kyllä mäkin menisin vähän kiljasta, kun mä näin sut tossa vaan essu päällä. Mutta on sun kotiassa, sä saat tehdä täällä ihan mitä sua huvittaa. Mä en tiennytkään, että sulla on tolleen tapa. Ei ookaan helvetti soikko, mä mikään nudisti ole. Eikö mä tarkoitin kokkailla ja kuunnella musiikkia samaan aikaan? Niin. Jaha. Hei, työt kutsu. Nyt jo. Siis ethän sä edes syönyt mitään. En mä sitä siksi tehnyt. Lopeta. No sori, ei tuossa tietysti ole mitään nauramista. Se ei sitten riitä, että touhut persepaljana keittiössä. Luonnollisesti ajattelin sitten pyörähtää rapussakin. Joo, ei olisi pitänyt kertoa näköjään. No hei, älä nyt on noin vakava. Tää on hauski juttu aikoihin. No oisit nähnyt Sebastianen, se ei ihan pystynyt ottaa tota huumorilla. No nolostukseen. No arvaa vaan. Kaiken lisäksi tää otti ihan sikana päähän, että se ei saanut olla yksin kotona. Kuulin muuten yhden hyvän vinkin liittyen ruoanlaittoon. Ei kannata munasilla paistaa mitään, saattaa lentää kuumat rasvat päälle. Ootko lopettanut ihan oikeesti, että mä joudun taas vähän pyörittelemään sun? Voi Iida parka, se joutuu lopun elämänsä käymään terapiassa. Sebastianin pitäisi kyllä kustantaa sulle jotain terapiaa, että se selviit tästä. Sä luulet, että se on koko aamupäivä yksin kotona. Vai sitten nyt saa tehdä ihminen kotona, mitä huvittaa? Jumalauta, kun ei mene jatkelle päähän. Sovittu! No, mitäs tästä eteenpäin nyt sitten? No en tiedä. Sitä kyllä on aika ääliä. Hyvä, että itse tiedostat asian. Siis mä tunnen itteni niin idiootiksi. No ethän sä nyt voinut tietää, että se heiluu siellä alasti. Hei, miltä se muuten näytti? Mä en todellakaan kattonut, se on vaan niinku isäpuoli mulle. Meidän välit ei varmaan tule ikinä palaa entiselleen. Sillä koskaan pitänyt pyytää Iidaa muuttaa mun luo.